Veljen kanssa käytiin näillä kevareilla Keuruulta hakemassa vähän limpparia. Nyt ollaan tässä Haapamäellä. Ja ajattelin laittaa kameran päälle ja kysellä teiltä nyt nopsaa yhden asian. Eli mitä olette mieltä, pitäisikö tänäkin kesänä ajaa vähän samanlainen road trip -reissu kuin viime kesänä ajeltiin kaverin kanssa sen Nordkappiin? Eli täytyisi vaan nyt joku kohde keksiä, mihinkä sitä lähtisi ajelemaan. Ja todennäköisesti tässä kesäkuun lopussa varmaan olisi se reissun toteutus. Todennäköisesti Gromilla olisi tarkoitus mennä. Täytyy vaan vähän ehkä parannat tuota takaosaa, tehdä vähän tavaratelinettä ja sitten taas suunnitella vähän pyörän pakkausta ja näin, ettei tulisi ihan niin paljon tavaraa kuin viime vuonna oli. No niin kuin muuten, Suomen sisällä ajellaan nyt todennäköisesti tästä tilanteesta johtuen. Eli tiedättekö Suomessa jotain hienoja vähän niin kuin nähtävyyksiä, mitä kannattaisi käydä katsomassa? Paikkoja, mitä mä oon miettinyt, on muun muassa Saimaa sekä Koli. Et ne olisi niinku hienoja paikkoja ja sille voisi käydä. Ei ole mikään ihan mahdoton matka. Mutta että onko se tarpeeksi kaukaisia. Kun toisaalta Utsjoella mä kävin viime kesänä. Eli mä oon käynyt aika pohjoisessa Suomessa. Mutta toisaalta Nuorgamia ei välistä. Ja Nuorgamiin on sit vielä vähän pidempi matka. Mutta kun siinä on harmillista se, kun se on 40 kilsaa muistaakseni sitä Utsjoelta. Eli pitäisi saada samaa pätkää kuin viime kesänä. Ei sekään nyt välttämättä mikään ongelma oo. Ei se nyt välttämättä ihan kaikkea hauskintakaan sit toisaalta ole. Joku ehdotti mulle semmoista, kun oliko se Haminan lipputanko, eli Suomen korkein lipputanko, joku 100 metrin tanko jossain, niin periaatteessa joku tommonen voisi olla vähän semmonen humoristinen kohde, mutta jotenkin mä aina haluaisin vähän semmoista vähän kauempana olevaa paikkaa. Toki, jos ajelee esimerkiksi rannikkoa pitkin, niin silloinhan pystyisi ajamaan aika pitkälle, mutta en tiedä. Mä tykkään ennemmin semmoista kohteista, että ajaa vaan kauas ja pitkälle. Mutta jotenkin niinku semmoista ihan lähellä olevat kohteet ei liiemmin houkuttele, vaikka sitä pystyykin aika paljon tekemään niinku keinotekoisesti mutkia ja matkaa. Mutta jotenkin niinku lähtökohtaisesti lähtisin mieluummin ajamaan semmoiseen paikkaan, minne on niinku yhteen suuntaan pitkä matka. Toki paluumatkia on sitten entistä pidempiä. Nämä on vaan kaksipiippuisia juttuja, mutta ymmärrätte kyllä mitä meinaa. Eli kertokaa kommenteissa, jos teette jotain hienoja nähtävyyksiä, mitä nyt vaikka olisi ihan sama oikeastaan missä päin Suomeen. Katsotaan nyt vähän Lappia, että mielellään lähti samaan suuntaan kuin viimeksi lähi. Kilpisjärvi olisi ihan siisti. Siellä oli tarkoitus viime kesänä käydä, mutta se ei sillä ole väliä. Se olisi hieno paikka, se olisi pitkä matka. Ajamista ainakin riittäisi, mutta en tiedä jaksanko ihan sinne asti lähteä, kun toisaalta sit sieltäkin täytyy tulla takaisin. Se on äkkiä semmonen 3000 kilsan reissu, niin kuin viime kesänäkin oli. Että en tiedä, mukava reissu, katsotaan tuleeko semmonen toteutettua. Parhaat ja villeimmät nyt matkan määränpää ideat kommentteihin kehiin ja mä valkkaan sieltä jonkun voittajan ja sitten lähdetään ajamaan tuossa viikon parin päästä. Ei kai siinä.